Hyvää huomenta. Tervetuloa JOTV Case Openingin pariin. Hei, me ollaan saatu palautetta, että ne oli kivoja. Ootko lisää laatikoita? No, tässä mä oon. Tuossa mulla on 10 kammakeissi avainta, 20 kammakeissi. Saattaa indikoida jotain, että näitä ehkä avataan jossain vaiheessa myös lisää. Mut laitetaan sen suuremmitta puheitta menemään. Avataan gammalaatikoita ja mennään katsomaan, miten sieltä ylipäänsä on saatavilla sellaisia mielenkiintoisia. Miksi mä valkkasin tämän laatikon? Mut puuttuu mun mielestä makea M4. Mä tykkään siitä cybersecuritystä, mikä mulla on tällä hetkellä. Se on ihan siisti. Mutta Desolate Space stat-trackina on ehkä mun suosikki. Aivan törkeän hieno. Tämän pitäisi olla ylipäänsä punainen skin, niin mä en pistä sen vastaan, että tää on violetti. Tää on niin kuin mun mielestä haulin jälkeen pelin siisteempi skin ja M4Q. Ja sitten voisin mä periaatteessa tonne vaihtaa tonne Silenced maailmaankin, koska tää Mecha Industries on myös, mä oon aika iso Asimov-fani ja tää on hyvin lähellä sitä fiilistä, niin tää täydentäisi kyllä sitä, että kaikki Asimovit ja Mecha Industriesit olisi hienoa. Prince Streamit kuuluu samaan kategoriaan. Se Dessu Prince Stream on kyllä semmoinen, mitä me halutaan jossain vaiheessa kanssa yrittää hakea. Mutta sitten tässä on vielä muita siistejä skinejä tässä laatikossa. Tuon Desert Spacein ja Mecha Industriesin lisäksi niin ihan ulkonäöllisesti makeita skinejä. Niin mä tykkään Wasteland Rebelista. Mä en tiedä, mikä musta on hätänä, mutta nämä ollaan omalla tavallaan tosi Mad Maxia ja tykkään. Imperial Dragon Hei P2-tonne on myös siisti. Ongelma on vaan siinä, että kukaan ei pysty pelaamaan P2-tonnista, kun se on sen verran huonompi kuin USPi. Plus mulla on tosi nätti USPi. Mutta hei, 10 laatikkoa. Avataan ihmeessä. Avataan pois. Katsotaan, miten nämä meille kertoo. Pyöritellään vähän laatikkoa tästä. Se tulee parempaa se laatikosta. Eiks tuukki? No ei tuu. Tää on yksi siisteimmistä sinisistä skineistä, mitä löytyy tää Aerial. Onkohan tää saanut nimensä tuolta ensin pelaajalta? Ei se välttämättä oo. Ei se mitään, mennään eteenpäin. Katsotaan, mitä jännää sit tulee. Jos ei kosketa, niin tulee siltikin sinne. Tuleeko tänään mitään muuta kuin sinistä? Ice Cap Tekki. Wow, on se kyllä. On se kyllä tosi ruma. Ihan hirveäs kunnos vielä. Mä oon niin innoissani. Ei se mitään. Heilutellaan, se oli ainakin paremmin näköinen se. Oi, siellä vilahtelee jotain pinkkejä vielä. Minun Desolate Spaceit siellä vilahtelee. Noni, ja Aerial taas. Kiva detaali. Tää on ihan hirveäs kunnos. Juu, niin on. Ei edes. Tää on well worn vissiin. Ei me edes viittää kattella tuommoista sen kauempaa. Noniin, heilutellaan. Joo, violettei. Joku tällä aukkihan siinä meni. Hei, ja ihan uusi juttu, tämmönen Aerial-skini. Tämmönen ihan hyvä floatti, tää Factory New kyllä. Tää on kyllä hyvän näköinen. Mut ei tää niin hyvän näköinen, että mä näet 3 tarttisin. Ja mä kyllä pärjään vähemmälläkin. Trade-upeihin on noin menee. Koska onhan tuo mahdollista saada sit noista pinkeistä vaikka no ei, ne on kaikki ihan suht hirveitä. AVP Phobos, on sekin kai jotain. Ja siellä pari pinkkiä. Lohikärmepyssy. Voi pylly, se meni ohi. Jeps. Aivan järkyttävän näköinen tää Carnivore. Huhhuh, ei. Näyttää tommoselle niinku peräsuolalle sisältäpäin. Ei. Mennään eteenpäin. Ja pysäri meni siinä ohi ja me saatiin tämmönen erittäin ruma Exo Nova. Factory Nuna toki eikä siinä. Onhan se kiva, että nää on niinku superhuonot skinit on ihan uuden näköisiä. Se on hienoa. Mä tykkään tosi paljon. Ja sieltä sitten, oi, ensimmäinen Beast Harvester. Siis onko tässä joku skinikin? Eikö se näytä tältä niinku melkein, joo. Siinä on jotain tommosta. Miks tää?
Miksi tää näyttää tältä? En mä tiedä. En mä halua mennä tähän sen syvemmälle. Tääkin on ihan... Sillä mennään. Katsotaan, mitä meidän täytyisi taas tarjolla. Joo, vieläkö vilkkuu sieltä violetti? No, joo, on se. Violetti. Violentti. Ei, lyökää mua jollain. Ihan hirveässä kunnossa oleva kuraskini. Okei, ei täyt kyky kuraskini. Tää on ihan siisti. Että se ihan hyvän näköinen skini. Mut se on sininen, eihän siitä mihinkä pääsee, että... Sininen on skini. Ja sitten voisi laulaa tähän. Se ei ole minä. No niin, Bloodsportti vilahti siellä ja Limelight siinä ja me saadaan Nova. Nova sieltä, Factory New Nova. Ja viimeinen boksi, kun avataan tuosta vielä, niin katsotaan, minkälaisia juttuja tää tulee. Ja Bisoni. Kyllähän se 10 sinistä pitää mielen virkeänä. En mä jotenkin taas ei tiedä mitä sanois, kun on niin järkyttäviä nää skinit. Katsotaan vähän mitä sieltä niinku tuli. Everything newest ja kyllä, aerialle ja 3. Pari harvesteri, pari exoo, Ice Cap, Vanadamme, Carnivore. Ei näin ystävät. Siitä jos ne kaikki treidais, niin vois saada peräti tommosen Sword of Limelightin tai Reboot Revolverin. Jos me säästellään näitä ja katsotaan mitkä noista on Factory Nuvea ja kokeillaan bundlaan Factory Nuvea enemmän, saatais ehkä vaikka Fact New avikka Phobos sieltä tai jotain jossain kohtaan. Se voisi olla parempi idea. Kyllä se vaan tälleen niin kuin aamutuimaan niin innostuskin kääntyy tämmöiseksi niin kuin totuutta syleileväksi, realistiseksi olotilaksi, kun näitä laatikoita avaa. Miksi mä avaan näitä laatikoita? Koska mut pyydettiin ja sen takia, ettei teidän tarvitsisi avaa näitä laatikoita. Tää on yhä oikein hyvä esimerkki siitä, että eihän näistä koskaan mitään tule. Jos sitä AK-ta ei lasketa. Se oli ihan hyvä nosto. Tämä äänemurros, se on ripeässä 35 vuoden iässä, niin ihan hyvä, ripeässä rapeessa. Tämä on siis se, mitä mä olen jo nostanut laatikosta. Ja siihen se sitten jää. MV Star Trek Neo Rider. Tämä on tosi harvinainen, mä myönnän sen. Mut tuon mä oon treidannut itselleni. Katsosta, se on kaunis. Tietysti tää olisi pitänyt varmaan Factory Nuna hankkia, mutta ne on niin kallista. Kun ne on niin kovissa hinnoissa. Steam Marketissakin tää Field Tested on joku 30 Statrackina. Nimenomaan haluan sen Statrackina, että... Sitten mä laitoin siihen tommosen tarran vielä perään, kun sopii sinne niin hyvin, kun pikkusen rapsuttelista. Nyt itse asiassa haluan vielä puhua niistä tarroista. Mä oon muutaman niitä tarroja avannut ja tarrakapseleita. Nää on pilattu nää tarrat. Tuosta kun katsotaan tätä tarraa, niin se, että tuossa on tää 2020 ja kruunu tämmönen niinku graffiti-tyyppinen ja toi CSGO-teksti tuossa. Ei. Ne ei tee näistä tarroista hyvän näköisiä. Jos olisi vaan mitenkään mahdollista, että on saisi ilman noita tuossa vaan logolla. Voi olla tuo taustahärveli tuossa mukana, tuossa kaikista parskuossa, tuo pelkkä logo, mikä tuossa on tuossa keskellä. Täällä jos mä näytän hiirellä, niin se näkyy paljon paremmin kuin, että jos mä osoitan tälleen sormella tänne näin. Pelkällä tuolla logolla, niin niistä olisi todella paljon hienompi, koska jos näitä nyt sit uploadi tonne aseeseen, niin niistä tulee jotenkin rumia. Katsokaa nyt, miten hieno esimerkiksi tämä Liquidinkin logo on itsessään. Mun mielestä on todella upea. Ja sit pitää päälle laittaa näitä kurasia tekstejä. Kukaan ei halua nähdä tällaista tässä, vaan kaikki haluavat nähdä ton pelkän Liquidin logon. Tehkää semmosia tarroja uudestaan. Voitte tehdä näillä taustaefekteillä, jos kun enää kutittaa. Voitte tehdä näillä taustaefektejä tommosia, mutta älkää laittako tällaisia tekstejä näihin. Nää ei
ole hyvän näköisiä. Vai mitä te olette mieltä? Voitaisiin jossain vaiheessa craftaa joku ase. Jos täällä on ideoita, mitä me voitaisiin craftaa, voidaan craftaa vaikka täältä kuoli päästä korkeammat jotain. Ne on Rylerin mäkki on kokonaan ilman tarroja. Aukki, Cyber Security, Hydra. Ja täällä on kuitenkin jotain noita tarroitua. Jos niistä on jotain hyvää ideaa, että mitä me voitaisiin niistä craftaa. Tuossa olisi 4 OG-tarraa. Mä en oikein tiedä, mihin ne sopis. Sitten tuossa on jonkin verran näitä, mitä mä oon tähdillä ostanut. Siellä on pari holoa tuommoista enemmiskohtelia. Ja mietitään. Mietitään vaikka yhdessä joku crafting-video. Hei, tää on JOTV CS-sisältöä. Taas availlaan laatikoita. Minä avaan, niin teidän ei tarvitse. Tällä kertaa nostimme sinistä kuraa. Mutta ei se mitään. Kattokaa meidän kanavaa, jos millään viititte tykkää näistä videoista, kommentoida. Seuraa kanavaa ja meiltä löytyy myös JOTV Stream Twitchistä. Siellä me striimataan viikoittain jotain. Se riippuu mitä se on, mutta jotain me striimataan. Kiitos kaikille tästä ja palataan asiaan.